Tervetuloa uuden videon pariin. Juhannukset on nyt juhlittu. Toivottavasti kaikilla oli hyvä ja turvallinen juhannus. Suomessa on ollut tapa semmoinen trendi, että juhannuksen hukutaan. Se on ollut vähän niin kuin joku kilpailu, että missä paikkakunnassa hukutaan eniten. Toivottavasti yksikään mun katsoja ei hukkunut juhannuksena. Tämän videon aiheena on kiusalliset Tinder-keskustelut kautta kiusalliset Tinder-biot. Ja tää on 405. osa tätä videosarjaa mun kanavalla. Te ootte antanut niin paljon rakkautta näihin videoihin, että mä ajattelin, että no perkele. Kyllähän me upataan sitten 405. osa tätä videosarjaa, joten toivottavasti tykkäätte, laittakaa turvavyö kiinni, hakekaa vähän poppareita ja pieni varoitus tähän väliin, tämän videon sisältö tulee olemaan todella outoa, joten jos sä et halua, että sun vanhemmat kuulee tämän videon, laita jo tässä vaiheessa kuulokkeet päähän. Ja tosiaan mun kanavalla meni 180 000 tilaajaa rikki, iso kiitos siitä. Kun tää kanava hittaa 200 000 tilaajaa, mä teen spessu mun kanavalle ja mä teen vaikka video, missä mä kerron tunnin ajan storytimeen. Joten jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin painapa se tilaukseen nyt. Mut hei, tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Raid Shadow Legendsin kanssa. Niille, jotka ei tiedä mikä on Raid Shadow Legends, niin se on tämmönen fantasia PvP-peli, jonka tarkoituksena on kerätä championeita, levuttaa ylöspäin ja tuhota final bosseja. Ihan superuskomaton peli, mä lupaan. Tässä on meikäläisen championit, tämmönen jousipyssyn nainen, toinen samanlainen, toi rimmas. Eli me mennään tästä battleen, ja täällä on erilaisia muotoja. Täällä on campaign, dungeons, faction wars, arena. Mähän nyt haluan ottaa tietenkin tän, ja otetaan vaikka tää. Ja tää on ihan sairas, täällä tekee eniten damagea. Siit yks miekaisku, tää äijä kaatuu saman tien. Vähän miekkaa tosta, ja me ollaan voitettu meidän ensimmäiset kaksi vastustajaa. Äijä, tää on liian helppoa. Näin. Kuolen nyt. Tehdään maksimi damaget. Annetaan miekkaa tälle neidille. Ota sitä. Puh, tonni 400 damagea, ei mitään chanssiä. Otetaan jousipyssy, The Valley of Death nimisellä iskulla. Ja se oli siinä, mä oon level 7. 3 mun lempichampionia on ehdottomasti Odachi, tää herra tässä. Seuraavana on Versulf the Grim, todella hullu champion, tän mä haluan. Ja viimeisimpänä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä, Hellborn Sprite. Tää ei oo sekopää, tää on sairas champion. Syy miksi mä tykkään Raid Shadow Legendsista on tän pelin monipuolisuus, haasteellisuus ja nää grafiikat on ihan sairaan upeita. Raid Shadow Legendsilla on myös niitten oma limited edition animaatiosarja Call of the Arbiter. Ja Raid lisäs niiden peliin tässä sarjassa esiintyvän championin nimeltään Artak. Tää champion on kaikkien pelattavissa täysin ilmaiseksi. Nyt sulla on mahdollisuus ladata tää peli täysin ilmaiseksi linkistä, mikä löytyy mun videon kuvauksesta tai pinnatusta kommentista. Kun sä lataat tän pelin, sä saat starter packin, jonka mukana tulee Epic Champion, jonka nimi on Drake. Joten mitä sä ootat? Lataa tää peli, ylivoimaisesti paras kännykkäpeli, mikä on. Kiitos Raid Shadow Legendsille tästä mahtavasta yhteistyöstä. Ja mennään videoaiheeseen. Perkele, kun rupes Peppu röpöttää tossa ihan kunnolla 2 päivää sitten. Olen ollut ihan petipotilaana. Kuumetta ei ole ollut, mutta ihan helvetin huono olo. Jos tässä alkaisi kohta tulla parempi olo, niin viikonloppuna keksittäisi jotain kivaa. Vinkkaava emoji. Tuo on mun mielestä tosi mielenkiintoinen tapa avata keskustelu jonkunkaan, että hei, mä oon ripuloinut 2 päivää putkeen, mun perseistä on lentänyt vettä ihan huolella. Haluut sä tulla panee? Ja tähän ei nyt olla sit niinku näytetty, että mitä on vastattu. Tai sit mä vaan veikkaan, että tähän ei vastattu mitään. Mä en yhtään ihmettele. Heippa! Etsin kilttiä tavallista himokasta tyttöä rentoon panosuhteeseen. On vähän pervo, joten plussaa sykköseksifantasiasi on väkisin otto. Mutta ei huolta, en ole mikään lateksinaamio köysimies, vaan ihan kiva ja luotettava romanttinen, räjähtävä, kullinen spermaaja. Eikä tää video ollut tässä. Pixel artisti, työtön luuseri, oinas neitsyt. Mikä siinä on, että pitää laittaa se horoskooppi? Joo, mä tiedän, se kuvaa mun persoonallisuut niin hyvin. Ihan ensinnäkin, miksi tää kuva näyttää jonkun kidnappaajan ottamalta kuvalta? Tää on se kuva, minkä joku kidnappaa lähettää, kun se pyytää lunnasrahoja. On tavallaan ihan hyvä tyyppi. Huumorintajuton, huono sängyssä, ja mitä näitä nyt on? Kerran kävin Tinder-kahveilla, ja sydämeni särkyi. En osaa ajaa ilman apupyöriä, mutta se johtuu kasvatuksesta. Okei, eli huumorintajuton huono sängyssä ja ei osaa ajaa ilman apupyöriä. Siis tämähän on vaan ihan NPC. Ei se ole mitään sen enempää. Mitä helvettiä mä näen? Okei.
nahkis, 34-vuotias, töissä vankeenhoitolaitoksessa. Jos tää niinku huuda red flagi jollekin, niin mä en tiedä mikä sus on vikana. Etsitään vankeja kuritukseen pimeään tyrmään. Perus. Edelliset pääsee karkaamaan ja alkaa jo yksinäisyys painaa. Mä niin tieto tuntee sillä, että miksi kaikki vangitain haluu karkaa? Mä haluun vaan kurittaa niitä. Ei mut oikeesti, voitteko sitä kuvitella, että sun vaikka tytär tulisi sanoa sulle, että hei mä tapasin tän unelmien miehen Tinderissä, se nimi on Nahkis, se on niin siisti tyyppi. Se haluu viedä mut tyrmään ja kurittaa mua. Okei, miltä se näyttää? Joo, tässä on Nahkis. Nahkis, ei millään pahalla, jos sä näet tän videon, niin sä oot ihan helvetin pelottava tyyppi. Ironiaa, läppää ja huumoria, tykkää matkustelusta ja viinistä. Jos et usko ilmastonmuutokseen, swipeaa vasemmalle. Tiukat on plussaa. Eiks niin jää ja tiukat oikeesti klikkaa. En ite muuten aloita keskustelua koskaan. No miks sä oot tässä sovelluksessa? No mikä tää nyt on? Vähän aikaa ollut ilman naista ja kestävyys mennyt ihan nollille, äijä voi ei. Olisko halukkaita auttamaan treenaamaan? Kielellä nuolisin sua kuin jäätelöä kuumana hellepäivällä. Iällä ei ole merkitystä, koska se on vaan numero. Siis miten sä voit hyvällä omatunnolla sanoa, että mä nuolen sua kuin jäätelöä ja että sun iällä ei ole väliä? Eli sulle käy ihan 12-vuotias. Hoitoon! No voi ei, nyt on sympaattinen kuva. Kiltti ja alkovapaa mies etsii isotissistä naista. Edelliset on ollut paistettuja kananmunia. Niinhän me kaikki jätetään isotissistä naista. Äijä, me ollaan ihan samassa veneessä. 73-vuotias. Joo, muuten tosi tämmönen herttainen kuva, mutta toi bio oli vähän mielenkiintoinen. Joo, se on muuten ihan kiva, mutta sun tissit näyttää ihan paistetulta kananmunalta. Sori. Sinä olet korujen kuningas ja paskin vaatteiden ruhtinas. Sinua vaikka sinulla olisi pussi päässä, minulla olisi pussi päässä, kuuluisalta olisi 4 ruusua ja 2 semmoista. Mä en niinku osaa sanoa, että onks tää runo vai onks tää vaan kirjoitettu tosi kännissä. Kyllä mä ainakin ottaisin se kohteliaisuuteen, jos joku sanois, että mä oon paskaruhtinas ja että sä haluu pistää pussi mun päähän. Tää on se, mikä puuttuu. Tää on se, mitä mun pitäisi laittaa ihmisille. Jos sä oot tälle 2-metrinen, älä vaivaudu. Olen feministi, mutta sitä mieltä, että herrasmies maksaa treffeillä, kantaa kaiken painavan ja avaa mulle oven. Odotan myös, että sinulla on auto, vaikka minulla ei ole. Sinulla pitää olla treenattu kroppa, vaikka minulla ei ole. Pullukkanaiset on kurvikkaita, mutta pullukkamiehet on ihan vaan läskejä. Musta tuntuu, että se taitaa mennä ihan kumpaakin suuntaan. Tää on varmaan kirjoitettu ihan vitsillä, mutta joku tässä alkoi vituttaa mua todella paljon. Mikä juttu, että en avaa keskusteluja enkä näe vaivaa niiden ylläpitämiseen? Miten mä voin sit jutella sun kanssa? Mikä on pehmeä, kostea, vähän karvainen ja uppoo sormi helposti? Pehmeä, kostee, karvanen, uppoo sormi helposti. Mulle ei niinku tuu mitään mieleen. Kastetun vauvan pää. Aa, niinpä. Jos sä ajattelit jotain muuta, sä tarvit apua. Ei hirveen kiva, jos sä vauvojen kalloihin upottelet sormia. Tulee vielä jotain aivovammaisia, sit ne rupee laittelee yhtä paskoja viestejä kuin toi. Hukkaa menee koko vauva. Jotenkin hauska, että aloittaja oli halunnut heittää ehkä vähän tommosen diipimmän vitsin. Koittanut vähän niinku aloittaa keskustelua sillä. Ja tää nainen repi sen itsetunnon kahdella viestillä. Kelaa, tää äijä koitti olla hauska ja sitä haukuttiin aivovammaseksi. On tää deittikulttuuri, tää on rankkaa. En etsi oikeaa parisuhdetta, enkä myöskään fyysistä läheisyyttä, mutta mulla olisi etsinnässä sellainen, että leikitään treffailua, seurustelua tai parisuhdetta. Tapailisimme siis toisiamme olematta omia itsejämme. Siis tää on vaan käytännössä ihminen, kello luottamusongelmia. Sä haluut olla suhteessa, olematta suhteessa. Sä voit milloin vaan sanoa, että hei, ei me koskaan oltu suhteessa. Me muutettiin yhteen, jättiin meidän talous, hankittiin lapsia, mentiin naimisiin. Eihän tää koskaan ollut mikään parisuhde. Kuin tyhmä sä oot, hä? Luulit sä oikeesti, että mä haluun sunkaan parisuhteen? Ei, mä vaan esitin. Mä ajattelin ottaa sen riskin, että voi epäonnistua ja laitan sulle viestiä, mitä kuuluu. Mä oon tää ja puolella ainakin tähän asti. Kelatkaa toi tunne, että sydän hakkaa 1100, sua jännittää, mut sä otat sen rohkeen askeleen, että mä laitan viestiä. Mikä muija kuin ei edes vastaa, mitä kun sä saatana painat vihreitä, jos sua edes kiinnosta oikeesti. En mä oo turhaa mitään pareja etsimässä. Mikä saatana idiootti sä oot? Luulet sä saatana, että tol naaman saa saatana valita kenen kanssa juttelee? Mun idiootti saatana. Pianon näköinen teini. Mitä? Jotkut ihmiset on legit tällaisia, kun sä et vastaa niille minuuttiin. Silleen, sori, mä olin paskalla. Mulla on elämä tän applikaation ulkopuolella. Ne on just niitä ihmisiä, jotka tyhjentää lippaa ihmisjoukkoon. Silleen, että tällä äijällä on ongelmia.
Mitä kuuluu, Rumilus? Ei täs. Mitä toinen? Haista sinä ylimielinen kusipää paska. Sä ite aloitit. Bro, se joka leikkii lähtee ja se leikki kestäköön. Ja onpa hirveästi sanottu. Ylimielinen kusipää paska. No mut hei, tällainen video tällä kertaa oli sika upea, super siisti ja toivottavasti tykkäsitte. Ja hei, pitäkää hyvä päivä. Minäkin pidän oikein hyvän päivän ja me nähdään mun seuraavassa videossa. Peace.